No niin, täällä sitten taas ollaan Forestin ihmeellisessä maailmassa. Siinä olisi vähän projektia tuolla jonkun verran. Joo, aidan rakennusta ja sellaista. Joo, voisi tämä nuoli kyllä katolleen lisää. Joo, voisi itsekin, mulla on noita sulkia nyt jonkun verran. Tuli vähän lokkeja hakattua. Hehe. Mulla on 8 ärryä. Timber! Vara! Oh shit, man. Tätä meidän ovi valmiiksi. Nice. Ai, elämä. Vitsi paistuu tän. Mä käyn paistan makkaraa. Mä käyn vähän putsaamassa mun kirvestä. Mulla on nää yksi lizard. Pitää varmaan mennä vähän metsästä. Oh shit, aurinkokin laskee. Tiedätkö, sit kun saan tää aita valmiiksi, niin tehdään tonne aidan toiselle puolelle noita standing fireet ihan saatanasti. Kun ne rupeaa noin örkit juoksemaan tässä ympyrä, niin syttyy tulee. Eikö toi ollut hela toi punainen tuossa vatsalla kuin vasemmalla puolella? Joo. Missäs me yritetään saada metsä ja olisi sen verran alhaalla. Minne ovat liskot menneet? Tää taas käydään uimassa, kun tää taas ihmettelee tuon verta. Tapoin jonkun. Käsissäni on verta. Vesi auttaa. Ui helvetti. Hyvin kuuluu tuo ääni tänne. Hei, täällä on kuin jätkä. Onks toi jätkä? Ei, se oli vaan kuin varjo. En nyt löytänyt yhtään lehmää. Lehmä, mitä noin liskoja? Lehmiä, kun sä oot kädet. Joo. Hei, mikä hitto tää on? Mitäs sä löysit sen? Check this out. No nyt se, että sä... Mitä helkkari? Joku tuolla kallokepissä. Joo. Löytyy tossa maasta. Skull in a stick. Hakkaakaan tuo nopeammin, jos molemmat hakkaas maput. Joo, kokeillaan. Nää on ihan selkeästi myrkyllisiä, Maria. Siin valkoisia. Vai mennäköhän tää rikki, jos hakkaa yhtä aikaa? Tyks. Siinä on lisko! Ei aina. Tiipadipadi. Voisi käydä katsoa jossain vaiheessa sitä Flaregania. Joo. Samassa paikkaa.
hyvin kyllä lähtenyt tuon metsään asti. Joo, vähän avaruutta. Spasee niin sanotusti. Joo. Space, the final locktier. Olipa huono. Älä nyt, ihan saatana hyvä. Et sä vois sanoa noin. Ui vitsi, täällä on marjoja. Onks nää hyviä marjoja? Oh, on nää hyviä marjoja. Mitä 47 logia vielä? Ei sen enempää. Ei. Tää on niinku ihan valmis juu. Ei tuli enää mitään tää. What the fuck is that? Tää on kuin hämähäkin seitti leijalle tässä ylällä. Kato. Näköjään. No ei se mitään. Siinä leijalle. Nyt taas näkee melkein hyvin. Joo. Pitäisikö noin vähän tykittää liekkiä? No tossa onkin jo. Kyllä on pieni liekki tossa. Vitsi, tässä on liskoja ihan helvetisti. Joku alt pois. Kiitos. No hammaskin. Käyttääks tää noin lehtiä automaattisesti? Metsien viereen painot. Siis käyttää niitä. Noi. Hakka taas puuta taas. Yhtä puun hakkuuta koko saatana peli. Helvetti. Voinkohan tässä muuten pelaa pesistä? Mä tiiä. Kopittelu varmaan vois. Toinen heittää palloa ja toinen yrittää lyhyä kirveellä sitä. Oh no, tää kautta tuonne metsään tää juttu. No niin, ja sitten mä syön täällä jotain saakeli marjoja samalla. Mihinkä se logi taas meni? Tossahan se on ihan vieressä. Tähänkö pitäisi saada vähän fobia enemmän, mun mielestä. Tämä on tämmönen suppe. Joo, pitäisikö? Lintu kuoli siihen. Mulle sulkas. Se on kyllä hyvä, kun nämä logit lähtee vieriin jonnekin. Niin parhaimmassa tapauksessa saat sit puusta sen kaksi logia ja muut hävii jonnekin. Joo. Ja sit joskus lähtee juokseen johonkin se joku 100 logia samassa kohtaa. Hyvin muuten riittää kaasua tässä Stenderissä. Joo. Eikö se lämpene yhtään mulla kuin 100 vuotta ollut päällä sen? En uskalla tulla tänään. Meillä on liika kova mesta tän. Katsotaan, että jumakaat jotkut hullut huitoutu.
Hullut hakkaa tuolla kirveellä. Joo. Ja kohtuu joku himmeä jengi tuota. Kauanko menisi, jos hakkas koko metsän matalaksi? Se ei kyllä vissi tämän ole mahdollista. Nämä pitäisi kasvaa uudestaan nämä puut tähän pikku aikojen väliin. Aikojen väliin, just sinne. Otan kyllä stendarin taas esiin, kun on niin pimeätä. Ui, se helkkari pamahti vieressä. Noin, kaadu sinne metsään taas ihan. Ui, tukko oli se. Missähän niitä lukee nyt on? Ei missä. Oh, siitä vaan ilmestyi yhtäkkiä. Onko tossa? Eikö noo tommosia? Täällä on. Täällä on kuin 100. Kaks. Tossa on yksi vähän. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Ei missä toinen login nyt. Tää mun jaloissa on yksi. No tossa. Hei, sä onko valmis? Sairasta. No aika, ei oo pitkää pätkää enää. Sit kyllä saa tulla juhliin noin örkit tänne ihan rauhassa. Semmoset partit, että mitä järkeä? Lens toi lintu tohon sakeli keppiin, kun mä pistin sen puuta lisää. Huitaspa kirve. Se näyttää tota... tommosen niinku valokeilan tossa on kirves. Tää mulla taskulampu varmaan kädessä. Mitä, onko sun taskulampu? Joo. Mitä paska tää on? Mistä semmos oot saanut? Tuo, jostain matkalaukusta löytyy. Jumalauta. Mä en nyt vaan tiedä mitä se käyttää, kun nyt se pyörittelee taas sitä vaan tossa. No. Miks täällä on? Onks tää jengi? Ei, täällä on vaan helvetistä kirkkaampaa kuin siellä. Tää on mun loge. Tossa on yksi. Tossa on toinen. Ei, lak. Hei, söi taas sitä happosia, niin. Miten tää käyttää tätä taskaria? Se pitäisi ottaa ihan vaan niinku käteen otot se, miten se toimii. Joo, ja sitten tää näin, sen jälkeen kun oot tehnyt jotain muuta, niin se heiluttelee vaan sitä tossa. Joo, okei. Okay. Tää saatana risuja kasvanut. No, miinus 15 vaan tänään. Ei oo sille kylmä. Perus Suomi. Katos L:stä. No niin, sit se heittää toi. Ja vettä tullaan. Se on siisti juttu. Näette, tää ei hakkaa sieltä kiveä. Joo, en mä oikein tiedä mitä tää hakkaa. Nyt on energiat vähän lopussa. Mulla on vaan nälkä. Miten mä saan vissiin vähän kokkaan? Sitten nyt jaksas viedä nää logit tonne paikalle.
sitten vaan. Eiku mistä ne löytyy? Täältä näin. Miten nämä ovet toimii? Kävelet vaan siitä vierestä. Tai siinä. Mitäs tosta vähän liskoa? Lizard time. Time. Ei muuta se vittu vähänkään. No niin, ei, pitäisikö? No niin. Voisin, että se ei vaikea. Mä seivaan. Mä seivasin. Jos se auttaa jotain. Niin. Jännä nähdä sit, kun seuraavan kerran yritetään pelaa, niin mitä tapahtuu. Jep. Noin, nyt on liskat naamassa. Nice. Hei, 14 logia vielä. Sitten on hommat hoidossa. Voi lähteä menemään. Lopettaa pelaaminen kokonaan. Ei pelata enää ikinä. Kato, aurinko nousee ihan just. Nyt jo. Joo. Aika jees. Ei oo kerinyt katella tähtitaivostakaan. Ei niin. Koko yö hakattu puuta. Anna mulle tähti taivas. Anna mulle tunti turpaan, että jaksan huomiseen. No olipa se hävytön. Saatana. Mennään sinne. Kadu. Tää on aika hienoa, että alkaa olla puuta tai sytkärin palas. Palaakohan täällä sormet jossain vaiheessa? Jee, tää on kato Rambo. Mitä hittoa, oho, kun tää osaa paukko. Perkeä pitää sytkäriä, vaikka kantaa lonkejakin. Joo. Tää kato semmonen jäbä. Mut flashlightia ei osaa käyttää. Niin. Mikä tää on? Mihin helvettiin ne nyt tippui ne logit? Niitä on täällä varmaan jossain pienessä kuolossa ihan helvetin monen kanssa. Ihanaa näkee taas. Joo, pistää sytkärin pois päin. Jep. Nää kovat jätkät vetänyt tässä monta tuntia putkeen. Ah, täällä on pari logia. Tosta on kiva, tossa on kolmas. Hyvä, kun tulee aurinko nousee näkemään. Tämä on satoja logeja tää pitkin poikin. Niinpä. Mitäs sit rakennetaan? Viisenä! Ei perkele. Nyt tuo on hieno meininki. Tuossa on yksi logi. Mahtavaa. Täälläkin on. Täällä on! Täällä on koko kasa. Täällä on kaksi. Tää kolinaa siellä. Logi vähän kolisee. Noniin, viimeiset logit vielä. Mitä yksi? Mihin se yksi jäi matkan varrella? Mitä, et sä potkinut sitä tänne? Joo, se ei ainakin tänne.
Minkä sen tiedän? Pyöritään sen kimmeestä. Ei jaksa sakkaa puuta alas. Nopeammin varmaan saatais pakkaamaan. Hei, onks tuolla yks? Joo, siellä on. Patvaa. Anna mä tuun kattoo sit vierestä. Onks tuollakin tuo kiven päällä? Oli näköjään. Alright. Yeah. Oh yeah. Vittu. Tässäkin muuten yksi. Nyt alkaa ilmestyä nyt. Menit sä just sen seinän läpi? Se vaan ottaa jotain bugittaa. Näyttää, että säkin menit sit läpi. Hei! Meillä on muuri valmis. Aika seksy. Onko tässä niinku mitään järkeä? Nyt voit sä muuten niitä nuolia. Tämä ovi on kyllä ehkä paski ovi ikinä. Ai jemman läitseni. Nää mitkä sisällä nää standing firet, ei pistä niihin tulee tuolta enää. Joo. Tähän sen tota ulkopuolelle niitä sitten joku 1 015 000. Huh, joo. Eikä se mitään. Pystytkö sä antaa muuten tavalle toisen? Ei vissi pysty, en ole ihan varma. Vois nyt 30 nuolta tosiaan. No huh. Kato mäkin saan tehtyä. Tai siis 5. No. 13 nuolta. 40. No huh. Joo, ei kai mitään. Vois jättää tän tähän tän episodia kattoa next time. Mitä hittoa? Joo, pistetään poikki ja lähdetään metsästä. Joo. Kato. Kato mitä. Äijä farppaile ihan saatanasti. Niin sinäkin. Ihan kaameita vauhtia. Joo, ei se. Katsotaan next time mitä tapahtuu. Alright. Nää shäpäjä. Mä. Mä.